saa aloittaa. Jes, eli tosiaan me ollaan vihreä ryhmä ja me yritettiin meidän tehdä tämmönen hengailuhuone ravintolasta, kun mä oon Atte Kosola. Mä oon Merikivisaari. Leo Teräsvuori. Jaakko Huhtola. Peisti on Säkki. No vähän me saatiin inspiraatiot, kun Sellos on tämmönen odotteluhuone, missä voi käydä odottelemassa bussia tai junaa. Ja sieltä käytiin vähän katsomassa, että mitä se huone sisältää. Ja aina kun siitä kävelee ohi, niin se on aika täynnä ja siellä on kaiken ikäisiä. Ja se näyttää aika viihtyisältä, ainakin meidän mielestä. Että sieltä oli sohvia ja tämmöisiä työpöytiä, ja se oli ihan kivasti sisustettu. No joo, eli tuossa näkyy, että mitä se niinku sisältäisi. Eli siellä olisi tuossa kuvassa näkyy, että jos tulet tuosta ovesta sisään, niin tuossa oikealla olisi noin niin kuin välipala-automaatit. Sitten vasemmalla olisi tuommoinen pieni jääkaappi, mihin voi jättää omat juomat tai mitä tahansa. Ja sitten siinä olisi noita sohvia, pari kappaletta, missä on jokaisessa tuommoinen pistorasia välissä. Sitten tuolla niin kuin vasemmassa yläkulmassa näkyy, että siinä olisi tuommoinen niin kuin nukkumapaikka, joku go sleep -tapainen homma. Eli jos sulla on vaikka koulun jälkeen vähän väsynyt, niin voi mennä sinne. Sitten me miettii, että voisi laittaa tuommoisia peikki takaa, niin sekin olisi ihan toimii samalla sitten kans tilan lämmittimenä. Tosiaan toimii sähköllä ja näitä on sitten ilomaailmassa useita. No, meidän mielestä meidän tiimityö meni aika hyvin ja me onnistuttiin tekemään aika hyvin ryhmätyötä, eli mun mielestä. Ja sitten, no alku oli ehkä vähän vaikea kommunikoida toistemme kanssa, koska me ei oltu koskaan melkein tehty toistemme kanssa vielä ryhmätyötä, mutta oli kyllä päästä nyt tekemään tämänkin näköisen ryhmän kanssa töitä. Ja taisi aika simppeli sinänsä toteuttaa, mutta kustannus olisi aika kallis. Mutta tämmöiselle olisi varmaan niin kuin haluntaa, koska sitten menee kumminkin juni ja joskus junien odotusaika saattaa olla 20 minsaa. Siinä voisi käydä ensin vaikka hakea ruokakaupasta eväät ja tulla sitten tuonne odotteluhuoneeseen odottelemaan. Sitten on kysymyksiä? No, onko vielä kysymyksiä? Mitä te arvioisitte, että suurin kustannus tämmöisen huoneen tekemisessä, mikä tässä maksaa? No tietenkin, mitä me nyt katsottiin, niin ehkä niin kauhean ylläpitää on just näiden eli tuotteiden siivous ja pitää se tila sitten viihtyisenä, että sinne ei hirveästi roskaa tulla. Ja varmaan just se tilan pitäminen. Joo, se on varmaan. Ja sitten yksi, mistä ei tule mitään laskua, mutta jää tulematta rahaa, on se, että jos tämmöinen tila perustetaan, niin silloin me ei saada enää siitä kiinteistölle vuokratuottoja. Niin. Mutta Granissa itse asiassa on ollut koko tämän vuoden, minkä mä oon ollut siellä töissä, niin tyhjä tila, mikä voisi olla tällainen. Mutta haaste on kääntää omistajia sille suunnalle, että luovutetaan se asiakkaille. Juuri sen takia, että tämä sun mainitsema polku, että käydään sitten jossain ostoksella, ostetaan eväitä ja sitten mennään istumaan, voisi toteutua. Ja monella muullakin tavalla ehkä. Että tulee sitä kauppaa sitten muuten, vaikkei juuri siitä tilasta tule mitään rahaa, mutta sitten oheistuotteena tulee kuitenkin bisnestä sinne ostajille. Joo, tässä oli varmaan, oliko niin, tai tehtiin sellainen pieni tutkimus tämän kurssin aikana vähän siitä, että miten meidän tämä oma porukka käyttäytyy, ja siitä saatiin jo sitä dataa, että tosiaan se, että millä lailla nuoret päätyy sinne, tai milloin he on niin kuin siinä ostarin lähettyneen, oli nimenomaan nämä odotteluajat busseille, ja se oli tässä varmaan myös taustalla se kysely osittain. Ja sitten sellainen ihan käytännön huomio, että kun me käytiin sillä ostarilla itse kuvaamassa ja pohtimassa omaa asiakaskokemusta, niin sillä kerralla huomasi, että todella moni meni ja osti sieltä vähintään jotakin ruokakaupasta tai jotain evästä mukaan. Ja silloin puhuttiin siitä, että se melkein kun päätyy sinne, niin
niin sitä oli tässä kanssa taustalla sitten. Joo, onko Tommella kysymys? Joo, ei. Mimo? No niin. Onko niitä jossain uskaltuja tämmöisiä sänkyjä, mihin voidaan muuttaa? Suomessa ei vielä muissa kauppakeskuksissa ole, ja noin on myös aika helppoja pitää siistinä, koska ne materiaalit, mitä niihin on käytetty, on todella helposti puhdistettavia. Mä joskus, olisinko mä lukenut, että jossain lentoasemilla käytetään? Joo, esimerkiksi Helsingin Vantaalla on noita paljon. Yes.